Hei ja tervetuloa Tampereen evankelis-luterilaisen seurakuntayhtymän ruokapankille. Minä olen Marja Palkonen, elintarvikeavun koordinaattori ja kerron tällä videolla teille ruoka-avun matkasta lahjoittajilta avun saajille. Me toimitaan uusituissa nykyaikaisissa tiloissa täällä Nekalan lähiössä. Ruokapankki on ruoka-avun logistiikkakeskus. Tänne kerätään keskitetysti lahjoittajilta saatu ruoka. Se tarkastetaan, lajitellaan ja varastoidaan. Sen jälkeen elintarvikkeet sitten pakataan kasseihin ja laatikoihin ja lähetetään hajautetusti ruoka-apua jakaville järjestöille. Leijonan osa ruoka-avusta on kauppojen ja teollisuuden ja ammattikeittiöiden syömäkelpoista hävikkiä. Päivittäin jaettava EU-ruoka sisältää säilyviä peruselintarvikkeita, kuten säilykkeitä ja kuivatuotteita. Me ostetaan myös kasseihin ruokaa, budjettivaroilla, Tampereen kaupungin avustuksella ja lahjoittajilta saavuduilla varoilla. Me noudetaan kauppojen ja teollisuuden hävikkiruokaa kolmella pakettiautolla ja tarvittaessa kuorma-autolla. Valtaosa lahjoituksesta kertyy täältä Tampereelta ja Pirkanmaalta. Joka arkiaamu pakettiautojen kuljettajat lähtee kiertämään 10 eri kaupoissa. Jokainen reitti on suunniteltu tarkkaan. Paikan päällä kuljettajat tekee sitten pikaisen tarkastuksen ja ottaa mukaansa ruoka-apuun kelpaavat elintarvikkeet. Kaupoista tulee laaja valikoima lahjoituksia, aina vessapaperista elintarvikkeisiin. Eniten kyytiin lastataan tietenkin hedelmiä, vihanneksia ja leipää. Ruokapankille palattuaan kuljettajat punnitsee ja kirjaa kaikki lahjoitukset ylös. Vuonna 2020 hävikkiruokaa kertyi lähes 500 000 kiloa. Toiminta täällä ruokapankissa on tosi sähäkkää. Reilussa 4 tunnissa me käsitellään ja toimitetaan elintarvikkeet eteenpäin. Esimerkiksi kaikki saapuneet hedelmät, vihannekset ja tuoretuotteet, ne lähtee jo samana päivänä avun saajille. Ruoan käsittelyn eri vaiheessa tarvitaan tosi paljon käsiä. Päivän aikana ruokapankissa ahertaa 6–12 työntekijää. Meillä on palkattua väkeä, työkokeilijoita, kuntouttavaan työtoimintaan osallistuvia ja vapaaehtoisia, kukin omissa tehtävissään. Yksi työporukka käy läpi kaikki hävikkiruuan. Se lajitellaan jokainen tuoteryhmä erikseen. Leipien, lihojen, maitojen päiväykset sekä pakkausten kunto tarkastetaan saman tien. Jokainen vihannes ja hedelmä tutkitaan käsin, syömäkelvottomat heitetään bioon. Viimeksi tarkastetaan sitten kaikki kuivatuotteet. Kauppojen ja teollisuuden hävikkiruoka, joka ei mene heti jakeluun, viedään ruokapankin suureen kylmiöön tai pakkaseen. Toinen työporukka kokoaa ruokakassit. Vuonna 2020 ruokapankissa pakattiin 40 000 kassillista ruokaa. Jokainen avustus sisältää 2 kassia. Toisessa ovat kuivatuotteet ja toisessa kylmässä säilytettävät tuoretuotteet. Kassin perusta on päivittäin jaettava ja pitkään säilyvä EU-ruoka. Valikoimaan kuuluu muun muassa hernekeitto, makaroni, maitojauhe, hapankorput ja puurohiutaleet. Me tilataan Ruokavirastolta EU-ruokaa aina keväällä ja syksyllä, yhteensä 35 000 kiloa. Kuivatuotteisiin me lisätään tehtaiden ja maahantuojien lahjoituksia, kuten mehua, kahvia, hilloa, keksiä, makeisia ja muroja. Tuoretuotteissa on kauppojen ja teollisuuden hävikkiä, esimerkiksi valmisruokia sekä liha- ja maitotuotteita. Lisäämme myös ammattikeittiöiden ylijäämälounasta, jonka me jäähdytämme ja pakkaamme valmiiksi rasioihin. Lisäksi hankimme vaihdellen ostotuotteita kasseihin, kuten kananmunia, levitettä, makkaraa ja tonnikalaa. Me toimitetaan ruokaa reilulle 50 erilaiselle järjestölle, jotka jakavat avun perille. Osa yhteistyökumppaneista noutaa elintarvikkeet suoraan täältä Nekalasta. Ruoka-avun lisäksi hävikistä valmistetaan aterioita eri puolilla kaupunkia toimivissa yhteisöllisissä keittiöissä. Yhdessä kokkaaminen ja yhdessä syöminen vahvistaa osallisuutta ja yhteisöllisyyden kokemusta. Ruokapankin yksi suurempia kumppaneita on Suomen Punainen Risti. Ruokalaatikot kuljetetaan 2 viikossa ja järjestön vapaaehtoiset kokoavat elintarvikkeista valmiit kassit. Joka kerta jaetaan 300 kassia. Lähes 30 000 kassia vuodessa.
Tampereen seurakuntayhtymän ruokapankki on Suomen vanhin. Se on perustettu 1995. Jo ennen tätä keskitettyä varastointia diakonit jakoivat vastaanotollaan ruoka-apua asiakkailleen. Diakonit myöntävät kuukaudessa noin 1600 avustusta ruoka-apuun. Aluksi he tapaavat jokaisen ihmisen ja arvioivat tarpeen. Samalla he kartoittavat, mitä muuta apua ihminen tarvitsee arjessa. Ruoka-avun taustalla on lähes poikkeuksetta taloudellista ahdinkoa. Yksittäinen suurin ryhmä ovat pienituloiset, yksin asuvat eläkeläiset. Ruokapankin kuljettajat vievät diakonian ruoka-avun paikallisten seurakuntien alueille. He jakavat kassit 11 ruokapysäkillä. Ruokapankin tuttu värikäs pakettiauto pysähtyy kullakin pysäkillä kerran kahdessa viikossa. Me ollaan kehitetty ruokapankin toimintaa määrätietoisesti. Meillä on Tampereen Nekalassa uudet ja ajanmukaiset tilat, kaikkiaan 1004. Me pystytään vastaan entistä paremmin kasvaneen ruoka-avun tarpeisiin. Ruokapankin yhteydessä on nykyään myös ruoka-avun noutopiste, Puoti. Se on meidän 12 ruoanjakelupiste. Kun diakonian asiakkaalle on myönnetty avustus, hän voi tulla tänne meidän puotiimme ja valita itse elintarvikkeet suoraan hyllyiltä. Toivotaan, että meillä joskus on maailma, missä ruoka-apua ei tarvittaisi, mutta siihen asti varmistetaan yhdessä, että kukaan Suomessa ei joutuisi näkemään nälkää.